Seuraava pieni pätkä testaa sitä, että käyttäydymmekö me miehet väärin WC:ssä käydessämme. Me miehet kuulemma vedämme vessan aika usein niin, että toi kansi istuinlauta on ylhäällä ja sitä väitetään, että silloin kun vetää noin, niin roiskuu varsinkin pieniä pisaroita, joita ei edes kunnolla näe, että ne saattaa puoli tuntia ja enemmänkin leijalla siinä vessan ilmassa. Pistetään tuommoinen pahvi tuohon pytyn päälle ja vedetään, niin katsotaan, siinä näkyy ainakin, että tuleeko isompia roiskeita. Noin, toi on puhdas kuiva pahvi ja sitten vaan täältä näin. Noin. Ja sitten katsotaan tulos. Niin mitäs siellä onkaan? Siellä on pisaroita aika paljon. Kyllä se roiskuu. Eli pidetään se kansi kiinni, kun vedetään. Mä olen joskus erehtynyt vetämään vessaa näin, kansi auki. Ja niitä roiskeita on ollut tuolla noin kaapin kyljessä asti. Ihan totta. Joo, että miehet kansi kiinni ja sitten vasta vedetään. Morjes.